Loyer Oy valmistaa ja markkinoi sairaala- ja hoitokalusteita. Lisäksi toimimme jälleenmyyjänä ja maahantuojana lukuisille fysioterapia-alan maailmanmerkeille. Verkkokauppa on merkittävä osa Loyerin fysioterapia-alueen liiketoimintaa. Syy on hyvin yksinkertainen, eli meidän asiakkaat on tyypillisesti hyvin pieniä yrityksiä, ammattiharjoittajia, eli hierojia ja fysioterapeutteja. Ja heillä on päiväsaikaan kädet täynnä töitä, he hoitavat potilaita, joten verkkokauppa on sitten hyvä mahdollisuus hankkia tarvikkeita iltaisin ja myös viikonloppuisin. Loyer ja Digia aloittivat yhteistyön vuonna 2011, jolloin rakensimme toiminnanohjausjärjestelmän, ja tänä päivänä Loyerin kaikki liiketoiminta Suomessa ja Ruotsissa pyörii Digia Enterprise-järjestelmässä. Ja olemme myös ottaneet käyttöön 3 erillistä verkkokauppaa Suomessa ja Ruotsissa, ja erikoisuus näissä on se, että ne ovat ikään kuin toiminnanohjausjärjestelmän käyttöliittyviä. Eli eivät erillisiä kauppoja, vaan yksi täysin integroitunut kokonaisuus. Integroitu kokonaisuus mahdollistaa, että kaikki Digiassa oleva tieto on suoraan verkkokaupan hyödynnettävissä. Esimerkiksi asiakashinnastot, varastosaldot, toimitusaikatiedot. Ja se mahdollistaa myös sen, että kun tilaus on syötetty järjestelmään asiakkaan toimesta, sen jälkeen kaikki tämän jälkeen on automatisoitua, eli meidän ei tarvitse enää käsitellä tietoa uudelleen. Käytännössä asiakkaan tilatessa esimerkiksi hoitopöydän Ruotsissa tieto siirtyy automaattisesti suoraan meidän tehtaan valmistusjärjestelmään ja edelleen meidän alihankkijoillemme. Ja myös toimitus ja laskutus tapahtuvat täysin automatisoidusti. Asiakkaamme edustavat hyvin monia käyttäjäryhmiä, esimerkiksi hierojia, fysioterapeutteja ja naprapaatteja. Kaikilla näillä ammattiryhmillä on erilaiset tarpeet liittyen tuoteominaisuuksiin. Toisaalta myös klinikoiden sisustukselliset erot ovat merkittäviä. Me haluamme tarjota asiakkaillemme vaihtoehtoja, joita he voivat itse valita verkkokaupan tuotekonfiguraattorilla. Valitessaan haluamansa ominaisuudet asiakas näkee välittömästi niiden hintavaikutuksen, ja tietyt valinnat saattavat myös sulkea pois toisia valintoja. Lopuksi tilaus siirtyy suoraan tuotantoomme, ja tuhansista eri vaihtoehtoista tuotantomme osaa valmistaa juuri asiakkaan haluaman tuotteen. Loyer toimii hyvin kansainvälisesti ja tarpeemme ovat hyvin monimuotoisia ja myös jatkuvasti muuttuvia. Loyerin ja Digian välinen yhteistyö on jatkuvaa, ja Digia on pystynyt auttamaan meitä muuttuvissa tilanteissa räätälöimällä ja myös kehittämällä ohjelmistoa. On itse asiassa aika hieno juttu, että Digia tuotekehitys on täällä Suomessa ja meillä on ihan suora yhteys myös tuotekehitykseen, ja olemme nähneet, että meidänkin ideoitamme on tuotu vakiotuotteeseen.